No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt tehdään ihan muuta kuin kyrseleriä, eli vaihetta mun omaa autoon talvirenkaat. Joo, kyllä me tullaan kyrseleriä tässäkin videossa tekemään, mutta vaihetta eka nuo naastarenkat, noin kesärenkat tilalle. A few moments later. No niin, nyt olisi kaikki laitettu rengaspaineet ja kiristetty pyöränpoltit, niin seuraavaksi pitäisi varmaan peistä nuo kesärenkat ja laittaa kyytiin. Joo, sitten laitetaan vähän pesunestettä ja odotellaan sen jälkeen, että se vähän vaikuttaa. Joo, tässä kun odotellaan nyt, että noin vaikuttaa, niin voitaisiin käydä laskettua nosturia tuosta alas. Mutta joo, eiköhän me nyt peistä nuo renkat tästä nopeasti. Joo, mä ajan nyt Pemarin tohon renkaitten luokse, niin pakkaillaan ne kyytiin. Nyt me jatketaan joku toinen päivä tää videotekoa. Mä nyt lähden tästä viikonlopun viettoon, niin katsotaan varmaan huomenna tai ylihuomenna lisää. 2000 years later. No niin, terve taas, jos uusi päivä. Nyt se pitäisi alkaa tässä hitsailemaan ja... Homma nimihän on se, että laitan tohon ja tommosen yhden pellin palaseen. Sitten se pitäisi tuosta kaartaa tonne alas, se tossa on. Mutta nyt olisi varmaan idea laittaa tohon tommonen pieni tommonen sivupelti tohon. Sitten en kyllä tiedä mitä, pitäisikö se sitten alkaa suoraan laittaa tää karvaa peltiä tuohon. Eli katsoo se sitten. Niin, nyt se olisi siinä jotenkin vähän niinku hionnota puhtaaksi täältä. Ei ole nyt lopullisesti. Kyllä mä tuun niinku loppujen lopuksi ne paremmin hiomaan, mutta nyt tilanne alkaisi näyttää tältä. Mutta myös tilanne on se, että meillä loppuu pelti kesken. Elikkä tuosta ei hirveästi enää saa tähän tehtyä mitään. Niin sitten pitäisi vähän aikaa miettiä mitä tekee seuraavaksi. Joo, mä oon tässä vähän aikaa nyt miettinyt. Vähän semmonen keneet olo, että ei nyt oikein mitään pysty saamaan aikaiseksi. Mä haluaisin tehdä tämän tästä loppuun. Niin ihan seuraavaksi hitsaushommista. Nyt se pelti on loppu. Tuosta mä tankin luukkuun. Ei oo mitään jaksemusta eikä oikein mitään ideaa miten tekis tuon. Niin en jaksa nyt ruveta tekemään. Sitten nämä takakaaret. Mun pitäisi näihin etsiä joku oikeat ihan hyvät takakaaret, niin nämä vois tehdä. Ja toisella puolella sama. Ja tuolla on pieni reikä. Ja tuolla on reikä, mutta mä tein ne samaan aikaan tekemään kaare. No,
tähän eteen pitäisi tehdä pää niinku valmiiksi, että pitäisi laittaa lokarit ja nämä paikolle. Mä tarviin ihan toista tyyppiä, koska mä en jaksa kantaa sitä, tai pitää sitä samaa aikaa tässä ja ruveta suunnittelemaan. Mä tarviin joku toisen tyypin siihen. No sitten entä jarrut? Tässä nyt saan nämä jarrulevyt on sorvattu. Kiitos Ukille siitä, ettei rakkaa, että mä laitan tähän jo kiinni ne. Niin kuin näkyy. Toinen puoli on tässä. No, tähän työpöydälle kun menee katsomaan tässä näitä jarruja. Nämä jarrukannattimet, mitkä ikinä onkaan tähän taakse. Ne pitäisi vielä hiekka puhaltaa. Ettei on palat. Ne oli aikaisemmin, ne oli niinku tuossa valmiina. Ne on aika hyvät. Mitäköhän tässä oli? Mitäs muista? Siinä on öljysuorti. Ei oo jarruja osiin. Sivuun. Sitten näissä taisi olla ehkä etujarrusatuloitteen korjaussarjat. Joo. No, nämä pitäisi jotenkin saada, nämä männet pitäisi saada poistua. Mä en nyt oikein diipittynyt tutkimaan niitä. Siinä on toinen puoli, siinä on takasatulat. Noikin pitäisi jotenkin korjata. Täällä taisi olla takajarrupalata eBaystä tilattu. Joo. Mutta joo, siinä nyt olisi jotain mitä pitäisi tehdä tuohon, mutta mä en tiedä, pitäisi ehkä nuo jarrut yrittää laittaa nyt kuntoon. Mä yritän nyt jotain katsoa tämän videota tai jotain, mitä tommosia männet saa tuosta satulasta pois. Joo, mutta nyt seuraavaksi, ennen kuin mä alan tutkimaan sitä jarrusatulohommaa, mä laitan ruostepohjat maalit tänne. Joo, sehän olisi siinä. Annetaan nyt niitten kuivua tässä, niin sitten se on vielä parempi ja näkee, pitääkö vielä lisää tästä jonnekin. Mutta joo, mä nyt menen katsomaan jo sitten, miten mä noita satuloita voisin saada kuntoon, jos netistä löytyisi joku video. A few moments later. Joo, mä yritin nyt kaikenlaisia kikkoja noihin, mutta ei ainakaan paine ilman lähde nuo pois. Nuo männet tuosta on kyllä jumissa, mutta pitää niitä nyt katsoa joku toinen päivä. Minä lähden nyt sitä ostamaan lisää peltiä sitten kotiin. Nähdään seuraavana päivänä. Joo, se on taas uusi päivä ja mä oon tässä nyt vähän alkanut hitsailemaan, niin voin näyttää mitä mä nyt on tähän nyt aikaan. No niin, nyt mä leikkasin tästä pari pallaa pois ja mä hitsaan siihen nyt tämmösen palaan tohon. Joo, siinä se olisi nyt tehty. Aika siisti. Aika siisti. No niin, nyt mä myös tohon laitan tommosen pienen palan. Se oli pieni reikä tuossa, niin se on laitettu. Mä hion noin sitten, kun mä teen tähän tuon palan. Ja sehän olisi nyt tässä. Siihen se menee aika hyvin. Vähän nyt hankala näyttää, mutta mä nyt hitsaan sen siihen ja katsotaan sitten miltä se näyttää. No niin, nyt se on siihen laitettu ja hiottu nuo. Tossa kyllä meni aika. Nyt on paljon meni aikaa, mutta sehän ei ole vielä valmis. Mun pitää toi laittaa kohilleen ja sitten se mun pitää jotenkin, ja tuohon pitää laittaa joku pelti palaane. Mä saan sen hitsattua tähän kiinni, mutta tää kyllä tullaan vielä taivutettua. Niin en tiedä. Katsotaan sitten miten iso siihen tulee, jos siihen ei tarvii laittaa. Joo, mutta me tullaan jatkamaan sitä joku toinen päivä. Nyt ei jaksa, kun tämän kanssa olisi meni tosi pitkä, mutta nyt on hyvälle se nyt tuossa näyttää. Kyllä se pikkuhiljaa alkaa valmistumaan tämäkin.
4 ollaan, että no mä en sitä vielä kokonaan hittää, mä hittään sen kohta loppuun, mutta se on niinku toi loppupätkä tuosta. Joo, semmonen se nyt on. Ihan hyvä lopputulos, kun tuossa on maalattua, niin se ei näyttäisi niinku periaatteessa tompaan tyhmältä. Joo, seuraavaksi voitais tämä tästä kiinni. Tuo on ihan hyvä tossa, miksi se pitää, tuo oli se oikein mitta. Kyllä nyt meni ihan persille se, kun rupesin leikkaamaan tästä. Se on tämmönen hirveä tila, siihen pitää laittaa tätä peltiä, että se pystyy siitä saamaan siihen hyvin. Tuota samalla hitsataan nyt tuokin kiikku, että tuskin tuo ei enää tule liikkumaan tosta, niin hitsataan samalla tuokin kiikku nyt. Juu, nyt on laitettu vähän sitä lisää. Tuosta saan hitsattua, sitten mä sain tommosen pikkupalasen ja tohon tulee sitten seuraavan kerran. Nyt alan taas tekemään tätä miten tuohon, mutta joo, voitais ottaa seuraavan kerran kun teen tätä. Tässä on sen verran kova nälkä, niin mä lähden syömään, mutta ihan hyvä fiilis, että sain ton verran tehtyä sitä. Sitten kun siihen saa maalit pintaa tälleen, sehän alkaa näyttämään ihan hyvälle. 2000 years later. No niin, terve taas. Nyt ollaan taas auton parissä. Tossa nyt pari päivää en kuvailu. Mä en muista mitä viimeksi kuvasin, mutta mä voin näyttää mitä mutta näyttää. No niin, eli en muista oliko tästä mitään, mutta tää on nyt valmis. Sitten mä oon hitsannut tähän tämän kohdan just tähän kiinni ja laittanut ruostepohjamaalit. Se on ihan hyvä. Veti pari reikää tonne, en mä tiedä miksi, mutta ehkä sieltä jotain paskaa sitten tippuu joskus tai jotain, en tiedä. Ja vielä leikkasin tosta tämmösen ruostepalan pois. Nyt niinku tähän pitäisi alkaa tekemään uutta. Se olisi nyt niinku tän päivän idea laittaa tohon ainakin toi katsoa nyt pystyykö tänään tekemään muuta. Kyllä mä haluaisin, että vielä saan tähän oikeesti, mutta tehdään nyt tuo ainakin. No niin, nyt se olisi siihen leikattu ja mä etin sen ylimääräistä peltiä tuohon kohti niin, että se ei ainakaan lyhyeksi jää. Joo, seuraavaksi pitäisi leikata ja laittaa sitä paikoille. No niin, semmoiseltahan se nyt näyttää. Tuohon pitää tehdä vielä palaa tänne jos jaksaa ja tuosta mä leikkasin irti. Tuo valmiiksi se on tossa jossain maassa tuo leikattu kohta tuosta kaaresta, mutta se tulee jossain uusi siihen. Sitten vielä mä saan sen hitsattua täältä alhaalta kiinni. Pitää vielä leikata tuosta tuo ylimääräinen pelti pois ja sit siitä tulee paljon parempi. 2 hours later. Joo, nyt mä oon tämä tässä hionnut ja mä oon alkanut tekemään kulmapalloa. Siinähän se nyt onkin. Toi on ihan hyvä tästä kohdasta, mutta tuosta kohdasta se on vähän tolleen niin ihan kuin siinä olisi joku lommo. Tuosta ehkä näkyy hyvin. Sitä ei kyllä enää ehkä saa hakata. No en tiedä. Jollakin sitä saisi vähän se hakattua. Ja tälleen. Muuten siitä tuli ihan hyvä. Oli vähän hankalaa toi tehdä, mutta joo. Nyt hion sen vielä ja yritän tossakin on tommonen pieni periaatteessa lommo ja täällä myös. Niin mä yritän vähän miettiä, miten mä nuo sitten korjaan. Mutta joo, tähän samaan voitaisiin nyt lopetella tää video, että kiva olisi katsoa tänne asti ja pistä heittäen kommentti, jos haluat tietää tästä romusta jotain ja näin. Kiitos.